Moikka! Moi. Tänään me kuvataan yhdenoton haaste. Täällä on Elpä semmoista Nea ja Nuppu. Väärinpäin. Siis Nuppu ja Nea. Joo. Me tehtiin tämmönen mun kanavallekin, mutta siinä on ihan eri aiheet ja näin. Niin. Että käykää myös tsekkaa sen. Mä voin Mä ehkä voin pistää Se tuohon linkkaa sen tonne Sos! alas, jos se pystyy. Tuohon alas. Ja meillä oli äsken vaan hauskaa, niin jos vähän mennään fail. videoon. Mennään vaan videoon. Joo, elikkäs ekaksi Nuppu nostaa. Okei. Seuraavaksi Nea nostaa. Ja nyt Pirita nostaa. Jee. Missä siinä? Okei. Mä sain taas. No niin, voiko mä nyt? Voit. Noin. No niin, sit on Nean vuoro nostaa. Ja sit Piritalle jää toi. Siis samat kuin äsken. Siis oikeesti me kuvattiin äsken. Paitsi tää ei ollut mulla. Niin, samat kuin äsken melkein. Joo. Se fysiikan esitelmä, mun pitäisi saada se valmiiksi. Tuutte leipomaan mun kanssa. En mä nyt kerkeä, mun pitäisi saada fysiikan esitelmä valmiiksi. Okei. Hei. Hei. Haluisit sä tulla leikkiin mun kanssa tonne järveen? Haluaisin mielelläni, mutta mun pitää lukea fysiikkaa. Et sä tarvii. Hei, älä virasta Hei, älä vie mun... Ei tästä tuu mitään, mä saan varmaan 4. Et sano sun äitille. Aa! Hei. Mulla on sulle tosi paljon asiaa, joten äkkiä mennään kahville, koska mä en voi sitä täällä kertoa, koska mulla on niin paljon asiaa, joten en voi kertoa täällä. Mennään äkkiä kahville. Mä en voi, koska mun pitää lukea fysiikkaa. Huono ystävä. No ei oo mun vika, että mulle Huono laitetaan ystävä. koko ajan koukkeita. Ei oo mun vikaa. Huono ystävä. En ole. Oot. En ole. Mä sanon mun äitille. Mä tulisin mun kapella Xboxiin. Kuules nyt. No? Sä oot jo 40 vieras tänään mun luona, kuka kysyy, että voiko mä tulla tekemään sen kai jotain. Mutta kun mulla on nyt fysiikan luku kesken, joten ei käy. Yksi koe sinne tai tänne. Ei oo niin vaikea. Tää on päättökoe. No oh my god. Haittaaks? Haittaa, mun pitäisi olla tästä hyvä numero. Mä oon kala sun Ei se seinällä. auta yhtä, sä oot saanut muistakin kokeista hyviä numeroita. Ei tää auta sua enää yhtään. Niin. Ei, mun tietokone! Ei tarvii. Hei! Että te voit tehdä näin! Voidaan. Mä soitan äitille. Et sä voi soittaa. Et sä voi soittaa. Mä olen paras, että puhelinkin. Oo. Huono ystävä. Huono ystävä. Niin oot. Mitä mä nyt teen? Tästä sen saa. Kun et vietä kavereitten kanssa tarpeeksi aikaa. Niinpä. Sun isikin on sama. Huono ystävä. Surkea ystävä. Isi! Ne voi käske niiden palauttaa mun tietokoneen. En käske. Huono isä. Ota luu. Mä soitan opettajalle sanoa, että mä saan huonon numeron. Ope on samaa mieltä. Ope on samaa mieltä. Ai Turha soittaa. Ope sanoi, että mun ei tarvitse tehdä fysiikan tehtäviä. Pyh. Sä saat vaan arestiin. Niinpä. Eli mun ei tarvitse tehdä fysiikan tehtäviä Open mielestä. Tarvii. Ope on vaan sitä mieltä, että sä saat. Opettaja on vaan sitä mieltä, että sä oot huono ystävä. Sitä läpi. Niin. Ja sä et Opettaja on pääse sitä läpi. Niin. Vaikka sä kuin harjoittelisit, sä et pääse sitä läpi, koska se on niin huono ystävä. Niin. Oo. No ei sitä koulutehtäviä ihan sama muu. Muista, että Ope suuttuu. Niin, ja äiti suuttuu ja isi suuttuu. Äitis on varmaan tuolla. Missä? En mä tiedä. Kultasen niin. Mitä sinä olet mennyt tekemään? Olet ihan sikahuono ystävä. Painu pois täältä. Häivy! Me ei haluta nähdä sua susta silmäystäkään. Leila oli mun Häivy! paras kaveri. Häivy! Enää. Äiti, isä. Häivy! Me ei enää kaivata sua. Kukaan ei ole enää sun kaveri. Niin, kun sä et vietä kenenkään Ja aikaa. mä vien sun luus. Kukaan ei ole sun kaveri enää ikinä. Tän. Never! On, älkää viekö kaikkea. Ja sun kirjas. Ja mä vien äiti. Nyt mä oon ihan yksi. Ei haittaa. Älkää Se on pilkatko sulle mua. ihan oikee. Oo! En mä oo huono ystävä, älkää pilkatko mua. Olet. Maailman universumin surkein ystävä.
ollut meidän kanssa silloin pari minuuttia sitten. Niin. Miksi kaikki vihaa? Onneksi ne ei sentään haukuu mua ja sano koko ajan läski. Läski. Idiootti. Kuut ne käy väkivaltaiseksi. Ei. Hei, älä on noin lähellä sitä dokumenttikameraa. Me dokumentoidaan tää kuin nynny sä oot. Ja laitetaan YouTubeen. Niin. Nynny. Älkää uskoko. Apua! Häivy. Älkää uskoko noita Häivy. mitkä väkivaltaiseksi mä Tää on mun dokumentti, älä koske mun Niin. Älkää dokumenttikameraa. uskoko. Tulkaa auttamaan mua osoitteeseen. Tää on kalaa. Tää on kalan dokumentti. 55. Älkää kuunnelko sitä, se on ihan väärä osoite. Väkivaltainen. Apua. Tämä on kalan dokumentti. Häivy. Mun dokumentti, moi. Niin. Tää on mun dokkari Moi. ja mä kuvaan täällä. Hello. Minä olen hänen parhaan ystävän, tai Joo, entisen hello. parhaan ystävän äiti. Tyttäreni on ihan hirveä ihminen. Hän on ihan hirveä Niin, ystävä. koska hän ei ollut noiden kanssa pari minuuttia. Niinpä. Ihan kamala. Joo, et kiitos kun katsoitte tämän videon. Tämä oli kyllä ihan super hauska, mutta kiitos kun katsoitte tämän. Nähdään ensi videossa. Moi moi!